Peter James Goodman. Peter James Goodman, hyvät naiset ja... Ruusa, Saari, Hessu, Heikki, Heka. Bassossa meillä on Koskisen Jussi. Pailamo järjestää kipparita tuolla ja... Alexander Kuoppala shreddaa tossa. Meillä on tehty tämmönen arvokantainen setti. Meillä on se primavista tai suinkaan mikään. Tämä ei kuulu opetusohjelmaan. Aina pitää treenata vähintään 28 tuntia päivässä. Älkää tehkö niin kuin me teemme, vaan tehkää niin kuin me sanomme. Thank you.
edelleen, että soittakaa, soita vaan noittain. Seuraava biisi on kertomus rock-opiston oppilaista. Heidän pitäjistä. Ja totta kai meistä maikoista. Perfect Strangers! We'll be right back.
Se oli niin kutsuttu extended versio. No jos tää soittaa, niin mikä siinä? Mitäs vedetäänkö toinen klassikko? Sekä kuuluu rockiin yhtä intohimoista. Time. Let the turbines go.
Yeah.